No niin, hello. Mä näytän sulle yhden jutun. Tämä on soluni seerumi, kasvoseerumi. Mä haluan sulle näyttää pikaisesti yhden pikkun jutun. Mä pumppulen täältä sormien päälle ja näytän sulle. Eikö se ole kiva? Niin. Ihana tunnelma. Joo, ja nyt tähän käy vieläkin yksi semmonen juttu, että kasvohieronta. Mulla on sellainen väline, rulla. Mä vaan rullan tältä sen leukaosan. Täältä. Täältä, kun tänne alkaa tulla ryppyt. Toi on näin. Sitten tämä. Mä rullan sen kanssa myös kevyesti, kato kun suora. Ei ole mitään roikkuvia poskia. Täältä. Noin. Sitten vieläkin tämä. Niin ihana tunne. Noin. Vähän täältä. Ja nyt tulee kasvo